Hyvät kuulijat, mun nimeni on Iris Erlund ja mun aiheenani on tänään jodi. Eikö se ole päällä? Oliko tää tota? Aha. No niin, kuuluuko nyt? Hyvä. Joo. Eli aiheena on tänään jodi. Ja mikä sen mukavampaa, kun on hyviä tuloksia kerrankin, mitä näyttää. Pari vuotta sitten tehtiin uusi jodisuositus. Ja pian sen jälkeen suomalaiset leipomot ja elintarviketeollisuus ilmoitti, että he ryhtyvät joditalkoisiin ja he vaihtavat suolansa jodioituun. Nythän meillä tämä suolansaannin laskeminen on muuten niin kuin todella tärkeä tavoite, mutta silloin kun sitä suolaa käytetään, niin se on hyvin tärkeää, että se suola on jodioitua. Ja se, että leipomot ja elintarviketeollisuus lähti tähän mukaan, oli todella tärkeää. Sitä on yritetty monessa maassa vuosikymmeniä ja se ei ole juuri missään onnistunut. Että se meillä onnistui vapaaehtoisesti, ainakin osittain, niin se on todella hieno juttu. Jodi on meille kaikille tärkeä. Se on elintärkeä. Kukaan ei pärjää ilman. Se on osa kilpirauhashormoneja ja se säätelee sitä kautta perusaineenvaihduntaa ja sitä vaaditaan esimerkiksi luuston kehittymiseen, hermoston kehittymiseen ja niin edespäin. Ja vakava jodinpuutos, sen seuraukset on itse asiassa aika karmeat. Onneksi se on hävinnyt meiltä lähes kokonaan. Sitä ei ole Pohjoismaissa tavattu enää ainakaan 100 vuoteen. Ja Euroopastakin se on käytännössä kadonnut kokonaan. Eli me puhutaan enemmänkin nykyään näistä lievistä ongelmista, jotka liittyy sitten kilpirauhasen toimintaan ja ehkä kognitiiviseen suoriutumiseen ja tämän tyyppisiin asioihin. Mutta se, onko näitä esiintynyt viime vuosina Suomessa, niin siitä mä en nyt puhu, koska me ei olla sitä tutkittu. Mutta mehän tehdään ennaltaehkäisyä. Me huolehditaan siitä, että tällaisia ongelmia ei tulekaan. Kuuluuko muuten nyt? Joo, hyvä. Onko tämä Suomessa jotenkin erityisen relevantti tämä jodiasia? No kyllä on. Ja se johtuu meidän maaperästä. Meidän maaperä on jodiköyhää, eli ei auta, että meillä elintaso nousee tai hygienia on hyvä tai on hyvät lääkkeet ja antibiootit ja muut. Sillä ei ole mitään tämän asian kanssa tekemistä. Tämä on maaperäjuttu, sitä ei siellä mullassa ole eikä sitä sinne tule. Ja jos me halutaan saada sitä tarpeeksi, niin kuin me tietysti halutaan, niin sitä on lisättävä elintarvikkeisiin. Ja tämä ymmärrettiin jo monta kymmentä vuotta sitten. Tämä joditäydentäminen alkoi 40-luvulla ensin ruokasuolasta ja sitten se meni rehuihin. Ja meillä oli tämä jodin saanti tosi hyvä monta kymmentä vuotta. Mutta meidän ruokailutottumukset tietenkin muuttu. Me ruvettiin juomaan vähemmän maitoa ja suolan käyttökin onneksi saatiin laskemaan ja kalaa syötiin vähemmän, että jodisuola oli käytössä vain kotitalouksissa, ei teollisessa ruoassa. Joten oli ihan selvää, että tuossa kun 2000-luvulle tultiin, niin tämä asia piti arvioida uudelleen. Varsinaisesti me havahduttiin tähän asiaan tuossa FinRiski 2012 tutkimuksessa. Me nähtiin sen tulokset ja todettiin, että nyt on oikeasti aivan pakko tehdä jotain, jotta näitä ongelmia ei tulekaan. Tämä havainto näistä alentuneista tasoista vietiin VRN:n tietoisuuteen. Se perusti jodityöryhmän. Se teki kannanoton tai valmisteli kannanoton ja jodisuosituksen. Tämä jodisuositus lanseerattiin vuonna 2015. Ja kuten äsken kerroin, niin julkiset ruokapalvelut nappasi siihen hyvin nopeasti ja myös elintarviketeollisuus. Kiitettävän nopeasti, ottaen huomioon, että isot laivat ei kovin nopeasti käänny, niin aika nopeasti ollaan kuitenkin onnistuttu vaikuttamaan. Nyt ollaan tässä viimeisessä kohdassa, eli seurannassa. Nyt ollaan saatu FinTerveyden tulokset. Miten tässä oikeasti kävi? Ennen kuin mä selitän enemmän tästä kuvasta, mä kerron näistä suosituksista ihan lyhyesti. Siis suosituksethan perustuu WHO:n virtsasuosituksiin, koska tämä jodi on siinä mielessä erikoinen aine, että se on hyvin vaikea arvioida sen saantia ravinnosta. Ja kun lähes kaikki, mitä syödään, päätyy sinne virtsaan, niin se on hyvin helppo se sieltä virtsasta sitten mitata. Ja kaikki tieto, mikä meillä maailmalta on, jonka pohjalta nämä suositukset on tehty, niin ne perustuu niihin virtsamittauksiin.
Ja Terveys 2000 aineistossa me siis nähtiin, että me oltiin tasolla 80. Ja Finterveys 2007 tutkimuksesta me ollaan ilahduttavasti päästy tuonne 100 pintaan. Nythän tuo ei kuulosta niin hirveän korkealta, mutta kyllä se on jo aika hyvä tulos. Ja tuosta on kyllä hyvin varaa nostaa, että jos vertaa kansainvälisesti, niin meidän tasot on vieläkin matalampia kuin monissa muussa maassa, mutta se ei kuitenkaan se ongelmallisella tavalla akuutti, kun se oli vielä 5 vuotta sitten. Eli ihan hyvin on tehonnut kyllä nämä toimenpiteet, vaikka vielä olisi kyllä varaa nostaa. Sitten FinRiski 2002-2012 ja Finterveydessä kerättiin myös vuorokausivirtsaa. Tämä on nyt erilainen tapa katsoa sitä asiaa. Eli koehenkilöt keräsivät kaiken virtsan yhden vuorokauden ajalta. Ja siitä sitten mitattiin se virtsamäärä, mikä sinne on erittynyt. Ja kun lähes kaikki jodi menee sinne virtsaan, niin sen avulla saadaan aika hyvin se päivän saantiarvio. Ja 2000 tuo lukema on ollut 130. 2012 ollaan menty tuonne 100 pintaa. Ja sitten nyt vuonna 2017-18 varmaan vielä sama asia, niin ollaan tuolla vajaa 150 ja se on aika hyvä tulos, täytyy sanoa. Eli varaa on nostaa, mutta se on hyvä, että tämä menee niin kuin vähitellen, että jodia ei kannata nostaa kovin nopeasti. Se on parempi, että se tehdään vähän hissukseen tai vähitellen se muutos. No tässä on jodin lähteet. Tämä on nyt Liisa Valstalta ja Heli Tapanaiselta saatu kuva. Tästä näkyy, miten ne lähteet on nyt. Eli nyt noin 1/4 tulee maidosta, maitoruuista, noin 1/4 tulee leivistä ja muista viljatuotteista, nehän on nyt täysin uusia lähteitä. Liharuuat, siellähän on sitä lisättyä suolaa, sitä tulee sieltä. Kananmunat ja kalaruuat, siellä on sitä, niitä, tai ikään kuin sitä luontaista, tai varsinkin kalassa, sehän on oikeastaan meidän ainoa sellainen niin kuin luontainen lähde. Sitä on ihan oikeasti siellä ihan itsestään, sitä ei tarvitse sinne lisätä. Ne on sitten tuo loppu tuossa. Johtopäätöksenä voidaan sanoa, että jodin saanti on siis kohentunut vuodesta 2012 ja tämä uusi suositus on ilmeisesti tehonnut. Me ollaan saatu uusia jodinlähteitä ja nyt tämä saanti on tasaisempaa. Eli tämä joditila ja jodin saanti aikuisväestössä on nyt keskimäärin periaatteessa riittävää, eli akuuttia ongelmaa ei nyt ole. Tähän ei todellakaan tarkoita sitä, ettei meillä voisi olla alaryhmiä, jolla ei olisi vielä ongelmaa, mutta että huomattavasti parempi tämä tilanne nyt on. Saantia voi hyvin vielä nostaa, koska nämä muutokset varmaan vielä jatkuu meidän ruokatottumuksista, mistä mä aikaisemmin puhuin. Eli meidän kannattaa kyllä vielä tosiaan yrittää tehdä töitä tämän asian eteen, mutta niin akuutti asia ei ole kuin oli 5 vuotta sitten. Nyt me tarvitaan tietoa haavoittuvista ryhmistä, jos vaan onnistutaan siinä. Tämä oli ihan helppoa saada näitä näytteitä ja muita aina raskaana olevilta naisilta ja imeväisikäisiltä ja muita. Mutta nyt pitäisi kerätä siis tietoa raskaana olevilta naisilta varsinkin, koska he ovat se kriittisin ryhmä hedelmällisessä iässä olevia naisten lisäksi muuten. Ja raskauden aikana se tarve on suurempi kuin muilla, joten he nyt tuskinpa pääsevät tähän suositukseen. Sitten imeväisikäiset ja erilaiset erityisruokavaliot, niitä noudattavat, niin jos esimerkiksi maidon jättää pois, niin onhan se silloin aika paljon haastavampaa se riittävän saannin toteutuminen. Ja pitää myös muistaa, että sekä riittämätön että liiallinen saanti on haitallista. Eli kun tehdään tämmöistä elintarvikkeisiin täydentämistä, niin kyllä se on todella tärkeää, että niitä asioita seurataan, eikä vain oleteta, että ne asiat on sitten monta kymmentä vuotta kohdallaan. Että kyllä meillä on velvollisuus huolehtia siitä, että se on turvallista tämä meidän täydentäminen. Ja sitten lyhyt analyysi siitä, että miksi tämä asia meni suhteellisen hyvin läpi. Eihän se asia näin aina ole suinkaan. Ja sanoisin, että, tai itse olen sitä mieltä, että tämä varmastikin johtuu siitä, että meillä on nämä yhteistyön mahdollistavat foorumit ja prosessit olemassa toisin kuin monissa muissa maissa. Eli ensinnäkin meillä on tämä THL-seuranta, joka mahdollistaa sen, että ongelmat havaitaan, jolloin niihin voidaan puuttua ajoissa. Sitten meillä on valtion ravitsemusneuvottelukunta ja sen erilaiset työryhmät. Siellä on edustettuna hyvin monenlaisia toimijoita. Ja kun he pääsevät yhteisen pöydän ääreen, niin silloin on mahdollista saavuttaa
yhteisymmärrys ja yhteinen tahtotila ja päästä ratkaisuihin aika nopeallakin aikataululla. Aina tämä ei ole mahdollista, mutta suhteellisen hyvä tämä järjestelmä on, että esimerkiksi muissa Pohjoismaissa kyllä ne ihmettelevät, kun me ollaan vasta huomattu ongelma ja te olette jo hoitanut sen, ainakin saanut sen alulle, että mitä te oikein teette siellä Suomessa. Eli kyllä meillä on hyvä järjestelmä verrattuna moniin muihin maihin. Parantamista varmasti on siinä, mutta kuitenkin aika hyvä. Ja nyt viimeinen slaidi. Yksi asia, mikä myös mahdollistaa meillä tämän aikaisen puuttumisen, on se, että meillä on hyvä laboratorio. Itse olen sieltä. voimme tuottaa luotettavaa, vertailukelpoista tietoa, sellaista kovaa dataa, jonka perusteella niitä toimenpiteitä sitten voidaan tehdä. Ja nyt me kerätään 20 Euroopan maasta tällä hetkellä. Meille tulee näytteitä, me mitataan niistä jodipitoisuudet. Tulokset standardoidaan ja silloin me nähdään, missä me suomalaiset ollaan suhteessa muihin. Ja tämähän on tärkeää, että myös muissa asioissa se vertailtavuus ei todellakaan ole mikään itsestäänselvä asia, kun puhutaan laboratoriomittauksesta tai mistään muistakaan mittareista. Ja se on hirveän tärkeää, että nämä on validoituja ja luotettavia ja että me ymmärretään, mitä ne laboratoriotulokset kuvaa. Ja nyt me tietysti jännätään sitä, että mitä nämä tulokset tulee olemaan. Meidän mielestä on tärkeää vaikuttaa myös Euroopan tasolla. Me nähdään, missä me ollaan suhteessa muihin. Me päästään vaikuttamaan Euroopassa. Me ollaan osa Eurooppaa, eikä mikään erillinen saareke täällä. Myös sieltä tulee meille elintarvikkeita ja me ehkä muutetaan muualle. Niin meidän pitää vaikuttaa myös Euroopassa. Me ollaan osa sitä. Kiitos.